Julia sieltä ulkoa, mutta ei riitä vauhti. Siellä Vili Kiiskinen ottaa tässä vaiheessa kärkipaikan, mikäli pystyy taittamaan sinne sisälle ensimmäisenä. Kyllä pystyy ja nyt sieltä tullaan. Matias Sykönen haastelee tuota itsekuljettaja Sepposta on kolmospaikalla tässä vaiheessa ja nyt alkaa Rasakin vähän pöllöämään. Meillä on vielä tämän jälkeen 2 lähtöä jäljellä, sen jälkeen pidetään vähän pidempi tauko, kun kärkipaikkaa ei haasta tällä hetkellä kukaan. Siellä Kiiskinen tulee kärjessä, on menossa kohti B-finaalia. Hänen perässään tulee IF-kuljettaja Sepponen, sitten Matias Hyvönen ja 32 numerolla Jippi menee täällä, joku Fiat siellä näyttää olevan. Kärkipaikalla menee edelleen 69 numerolla Vili Kiiskinen Joensuun urheiluautoilijoista. Hän siellä taistelee nyt vähän ulkoa tänne sisälle. Ja Impi-kuljettaja Sepponen on kakkospaikalla. Kolmanneksi kurvailee Hyvönen. Neloseksi tässä 32 numerolla myös pitkän tien kairannut Janne Pekurinen. Ja Pekurisen perässä tulee vielä Volvolla 29 vai 24.